oon Korppisen Jonna, Kestranssin kuski. Huhtikuussa tulee vuosi, kun oon tässä ajanut Renaultilla. Ja hyvin on tähän asti mennyt, että ei oo mitään vahinkoja sattunut. Ja hyvin on pysytty ojien välissä kelistä huolimatta. Ja välillä jännittää, mutta kyllä se siitä aina menee, että aina pitää kokeilla. Mun tyypillinen työpäivä on, että mä herään aamulla, yleensä lähdetään heti 6-7 aikaa ajoon ja hommat sitten riippuu siitä, mitä ajaa, että mähän pääosin ajan rautaa ja sitten erikoiskuljetuksia on kanssa välillä ja nyt on ollut sitten muutaman viikon tuuraamassa meidän konttiautoja täällä etelän päässä ja hommassa riippuen lähdetään aamusta kumminkin ja päivän pituus riippuu sitten siitä, kuinka pitkää siivua saa ajaa ja mihinkä mennään ja mitä haetaan ja koska onko ajoaika ja päivä piisaa. Alalle päädyin, varmaan monella sama asia, että isän kautta, isän jalanjäljissä tänne on tullut ja sitten se on se ajaminen, mikä on itselle niin kuin se intohimo ja mikä on parasta tekemistä, niin siitä kautta on sitten tänne lähtenyt. Reissuhommia teen, lähden yleensä sunnuntaina viimeistään maanantaina tien päälle ja sitten loppuviikosta katsellaan sitä kotikeikkaa, että millä lähdetään viikonlopun viettoon, että viikot tulee täällä hytissä asusteltua, että läheistä tuttavuutta on päästy tekemään Renaultin kanssa, että tilaa on paljon, siellä mahtuu hyvin asumaan ja siellä on ominaisuudet on oikein niin kuin hyvät siihen, että siellä viikon asu ei ole ahdasta ja mitään ongelmia ei ole ollut. Paljon semmoisia näppäriä ratkaisuja. Sellainen niin kuin fiksusti suunniteltu, ei ole mitään turhaa tilaa vievää tai säilytystilaa on paljon ja tämä tasalattia ohjaamo tekee tästä niin kuin huomattavasti mukavemman kuin se, että olisi tunneli tuossa. Viikon reissutavaratilla mahtuu autoonkin hyvin, että jos ei lattialle halua laittaa, niin sitten kun on kahdella pedillä varustettu ohjaamo, niin yläpunkalle on helppo heittää kassit tai tavarat sitten, että ne ei pyöri tässä ohjaamossa vielä. Justiin tuossa Juitsarin kanssa soittelin, niin saatiin keikka Tornioon, niin eiköhän lähetä tien päälle.